Tervetuloa seuraamaan uutta videoa. Noin, koska viime video, joka pyörii tässä taustalla, oli aivan liian randomi. Jatkamme samaa rataa. Ja käy! Tää on niin hyvä kässäri, ettei meitä pysy kädessäkään. Pulkkamäki! Turvavyö, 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 turvavyö. Epäonninen jätkä, niin lumisota. Et sä ne naamaan saanut heittää. Ja tuo purkisoo. Tämä random video oli tässä. Tää ei ollut random. Me yritettiin tehdä jotain hauskaa. Mutta toi oli niin paskasi lumisodasta. Ei! Että... Seuraavassa videossa me otimme yhä enemmän ja enemmän näistä kaatumisista ja